Hyvää uutta vuotta! Hyvää uutta vuotta! Hyvää uutta vuotta! No hyvää uutta vuotta! Jatketaan taas! Uhuhu. Oikeesti hyvää uutta vuotta kaikille! Me haetaan nyt Jannikalle kamera. Kamera! Kamera sopii! Wow! Hyvää uutta vuotta kaikille. Hyvää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta. Hui! Anteeksi, kilmus. Hui! Tätä on oikeesti ihan sikamahtavaa. Mä oon niin iloinen. Ei miksi mä yks tässä. Näin, okei. Mä teen tässä tällaisen. Jos mä teen tässä käännis. Anteeksi! Taas toi auto! Meidän auto. Niin on, teidän minibussi. Hei, hyvää uutta vuotta, Alisa rakas. Hyvää uutta vuotta. Ja Antsu rakas. Noniin, Hali. Noniin. Yeah. Ota, mä en nyt kuvaa meitä. Kummallakin kameralla. Ja ihan mahdottoman. Täällä on täyskuu. Niin on, kattokaa. Wow. Noniin, ei se ole vaan täyskuu. Meidän auto piippaa. Näyttää auringolta. Auto piippaa. Oh. Hei, mä oon niin iloinen, että mä voin tehdä, vaikka mä en osaa tehdä tätä kärrypäällä. Tässä kun vaikka kattoo. Tehdään, tuu. En mä osaa. Osaat myös. Oikein! Mä menen tässä sinne, niin ei voi pelata paljon. Tuolla ilotulituksen juttu lentää ja... Mennäänkö suojaa? Wow! Käteen. No niin, mennään suojaa. Minnes me mennään suojaan? Hei, tää... Kohta mä luulen, että tää salamoi. Hei, mä teen tästä monta jaksoa. Koska jos mä teen näin pitkän, niin ei kukaan jaksa katsoa. Heippa! Oi ei!